Mikäs sen osuus? Tää helvettiä. Mulla oli vähän eri agenda kyllä. Sä saat apujoukkoja kohta. Tatskalta voitte kysyä sen kuten, saman kysymyksen. Mä pyysin korkeimman oikeuden tänne, eikä mitään vittu sirkusporia vittu ihan oikeesti nyt. Vittu. Alright, jos sä haluut korkeimman oikeuden edustajan tänne näin, niin me voidaan noin. Vittu jätkä kuulostaa ötökältä, saatana. Me voidaan noin tänne paljaa. Vittu Rottweileri. Joku datanomen. Kyllä te nyt on vittu hakkere. Ei vittu tää jätkä paskoo housuun täällä ihan oikeesti. Onneksi ei hajuttu tänne asti. Nyt vittu. Pitääkö sinne perseeseen pistää 9-millinen tulppa vai loppuuko se? Vitun röpöttäminen, hä?